Moikka! Mä oon Emilia Itävalo ja mä jatkan Porin pesäkarhuissa kauden 2021. Mä tulin pesäkarhuihin ekan kerran kaudelle 2016 ja mä oon siitä asti viihtynyt täällä erittäin hyvin. Nyt mun pesäkarhu-uran aikana ensimmäistä kertaa joukkue kokee oikeasti ison muutoksen ja halusin ehdottomasti jäädä kattoon, että mitä se tuo tullessaan. Ja henkilökohtaisella tasolla haluan tulla entistä nopeammaksi ja saada itsestäni kaiken lajillisesti irti. Nähdään kentillä. Moi! Melko pitkään tuli tätä jatkoa, niin kuin jatkosopimuksen tekemistä niin kuin mietittyä. Tuossa syksyn mittaan on niin kuin ollut jonkun verran ongelmia tuon kropan ja jalkojen kanssa, niin se oli oikeastaan semmoinen asia, mikä pisti miettimään, että mikä on, niin kuin, mikä on järkevää tässä vaiheessa uraa. Mutta mä uskon, että meidän osaava fysiikkavalmennus, fysioterapeutti ja maailmanluokan hieroja, niin uskon, että mulle saadaan tehty niin hyvä yksilöity ohjelma ja että pystyn olemaan parhaimmillani siinä hommassa, missä mun pitääkin olla. Ja henkilökohtaisia tavoitteita on tietysti se, että pystyy niin kuin jatkaa sitä kovalla tasolla kotiuttamista ja mentaalipuolella ottaa niin kuin seuraavaa askelta eteenpäin. Ja johtajanakin niin kuin pitää pystyä vielä kasvaa ja tuomaan myös jotain niin kuin uutta. Et mielenkiinnolla odotan myös sen, että mitä niin kuin Pokela musta saa irti ja millä tavalla sitä peliä hänen kanssaan lähdetään pelaamaan. Et uskon, että kun tulee uusia tuulia, niin tulee varmasti uusia asioitakin mukana ja joukkueessa tulee olemaan monta uutta niin kuin pelaajakin myös, mikä varmasti virkistää myös meitä konkareita. Hyvillä mieli odottaa tulevaa kautta ja siisti päästä aloittaa pian joukkueen kanssa yhteiset treenit. Ja tulkaa kattoo, mitä me saadaan aikaa. Hyvä siitä tulee.